No niin, tämä moottorisahataidehan on hyvin suosittu taiteenala, varsinkin tuolla suuren meren takana Amerikassa. Ja aiheestahan järjestetään maailmanmestaruuskisoja joka vuosi, ja ne on valtavan suuret tapahtumat. Mikä tässä on tärkeintä, niin on tietenkin materiaalia. Mistä materiaalista sen alat sitten sahaamaan, niin sillä on suuri merkitys. Tietenkin puun koolla on myös merkitys. Jos sä meinaat sitä karhua, mikä on hyvin perinteinen teema suomalaisilla sahaajilla, niin kyllä se pitää 50 senttiä olla halkaisijan vähintään, ehkä enemmänkin, 6-70 senttiä, jotta teoksesta tulee karhumainen. Ja tämmöisiä puitahan ei meillä enää kovin paljon täällä ole saatavilla, että se on ollut aina myös minulle ongelma. Semmoinen kuiva kelo, hongittunut kelo, on kaikista paras materiaali. Se on kuivunut valmiiksi ja myös kuivaa puu on hyvä pinta käsitellä sitten, että sen saa heti valmiiksi. Jos sä teet kosteasta puusta, niin se pintakäsittely täytyy siirtää sitten viikon päähän, että antaa sen pinta kuivua jo muutaman päivän ja sitten pääset sitten rälläköimään ja sitä pintaa käsittelemään. Märkä puuhan ei silotu millään tavalla. Joo, monenlaisia niksiä tässä on tietenkin, ja sanonpahan vain, jos meinaat alkaa sahajaksi, niin älä koskaan ota haapapuuta, se on kaikista pahin. Eli kuivuessaan se halkeaa, ja sinne saattaa tulla jopa 5-10 sentin railoja sitten siihen valmiiseen työhön, ja sehän ei ole oikeastaan mukava. Vielä oikein hyvä puu on myös tuollainen oksainen kuusi. Miksi oksainen kuusi on hyvä? No, nämä oksat, jotka ovat myös siellä puuaineksen sisällä, niin ne sitovat tämän puun kasaan, eikä se sitten halkeile ollenkaan. Monesti tuota pintakäsittelyä ei tarvitse tehdäkään. Moottorisahataidettahan on monta lajia. Yksi on semmoinen, että se jälki on moottorisahan jättämä jälki, ja sitten on toinen taiteenala, että niitä vähän silitellään, rälläköidään ja sitten vielä pistetään väriäkin päälle. Semmoinen väri, yleinen väri on petsi, erilaiset petsit. Ja sen takia, että petsihän imeytyy tuohon puuainekseen sisälle, jopa sentin syvyyteen, ja siitä tulee ikuinen väri. Jos sinä käyttäisit jotakin lateksimaaleja, niin näethän ajan myötä sitten sälöilevät pois. Että eri väriset petsit ja niin edelleen. Eipä minulla tässä yhtään mitään enempää kerrottavaa tästä ole. Ei muuta kuin yrittämään siitä jokainen ja saha käteen. Ja jos semmoinen helpon motiivin teille kertoisi, niin se on pöllö. Pöllön perusmuoto on niin kuin pystyyn nostettu kananmuna, ja kun sä sellaisen sahaat ja sitten teet siihen huuhkajan korvat ja silmät, niin muutahan se ei juuri tarvitsekaan. Jokainen oppii tämän kyllä. Sitten kun sen oppii, niin pikkuhiljaa sitten sitä vaikeusastetta nostamaan, ja sitten vuosien päästä sinustakin on tullut mestari. Kiitos. Minä olen Tapio Uusitalo Pelkosenniemeltä, Suomisneidon sydämestä. Se on sitten moro.